Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja suureen hernekeittovertailuun. Tänään meillä onkin vuorossa ruotsalainen hernekeitto. Soldatens ärtsoppa, eli sotilaan hernekeitto. Ruotsalaisethan on kuuluisia sotasankareita, niin kyllähän ruotsalaisille sotilaille hernekeitto sitten varmaan maistuu. Tämä on tehty ihan kokonaan ruotsalaisista herneistä, proteiinirikas ja noin 5 desilitraa tulee valmista soppaa tästä. Ja tässähän on vain 350 grammaa tätä tavaraa. Tämä on pienempi kuin suomalaiset hernekeittopurkit. Suomalaisissa on 435 grammaa. Mutta ohjeet tässä on samanlaiset kuin Suomessa, että puoli purkkia vettä ja sitten tämä ja kuumennetaan sitten haluamalla metodilla. Ja tämä on tehnyt Unilever Sverige Solnassa ilmeisesti tehty tämä ehkä. Tässä ei ainakaan lue missä, että tämä olisi jalostajan tekemä. Ja proteiinirikas tarkoittaa sitä, että tässä on proteiinia 16 grammaa per annos. Ja annos on 2,5 desilitraa, mikä kuulostaa aika pieneltä annokselta. Tästä pitäisi tulla niin kuin puoli litraa valmista soppaa. No, ihan tälleen Svenska Taland ja Petrefolk-yhdistyksen nimissä, niin testataan nyt sitten ruotsalainen hernekeitto. Ja tehdään tähänkin niin kuin pohjaan sitten reikä ja puhallellaan se tuonne kattilaan ja lämmitetään ja katsotaan, mitä meille tapahtuu sitten tuolla pöydän ääressä. No, katsotaan vähän tuossa vielä tuossa keittäessäkin, että minkälaista tämä nyt ensivaikutelma tästä on. No niin, ihan yhtä puhtaasti ei tullut tästä hernekeitosta niin kuin kaikki tältä purkista puhaltamalla. Johtuu ehkä siitä, että tämä purkki on jopa niin kuin, täällä on tämmöinen valkoinen pinnote täällä purkissa. Muistaakseni suomalaisissa keitossa sitä ei ole. No, se on ruotsalainen tapa. Ensi vaikutelma tässä nyt on se, että tämä näyttää aika lihaiselta tämä keitto. Ja unohdin tuossa äsken kertoa, että tässähän on fläsköttiä 17% ja sianrasvaa 4%, että tässä on niinkun, tämä on aika lihaisa keitto silleen niinkun noitten kertomusten valossa, mitä tässä purkissa kerrotaan. Kaivetaan täältä ihan kaikki, että saadaan niinkun viimeinenkin pisara, noin. Eli luvassa ilmeisesti on lihaisaa keittoa ja tämähän pieni määrä, niin tämä lämpenee tosi nopeasti tässä. Ja tämä on kyllä, ei tämä ihan perinteiseltä suomalaiselta keitolta vaikuta. Mutta mennäpä maistelemaan. No niin, sitten päästään laittamaan ruotsalaista hernekeittoa lautaselle. Laitetaan sitä nyt tarpeeksi. Ja toden totta jo tässä vaiheessa, kun tätä laittaa tähän lautaselle, niin huomaa kyllä, että tässä on lihaa. Lihaa on kyllä suorastaan eri tavalla kuin suomalaisessa hernekeitossa. Täällä on tämmöisiä ihan lihanpaloja. Selkeästi näkyviä lihanpaloja. Kokonaisia herneitä ei ole näkyvissä. Ja tämä hernekeiton koostumus on kumminkin pikkasen tämmöistä juoksevampaa kuin suomalaiset verrokkihernekeitot. Mutta haistetaanpas. Ei ole mikään voimakas haju tai tuoksu ruuassa, mutta maistetaanpa nyt ja katsotaan, että minkälaista on ruotsalainen hernekeitto, sotilaan hernekeitto. Tämä on aika miedon makuista, mutta toisaalta tämä liha on tässä nyt niin reilusti, että tämä lihakin maistuu tässä. Ja kyllä tämä on,
Tämä on hyvää hernekeittoa. Ei ole aivan maustettu niin kuin suomalainen hernekeitto, mutta aika lähellä menee ja pistetään sinne vähän sinappia nyt niin kuin kaikkiin näihin soppiin. Nythän ei ole meidän sinappia, ei ruotsalaista sinappia ei ole nyt tarjolla, mutta kaipa se toi meira menee tossa. Ja kyllä, tää on, joo tää voi vähän tuota sinapin makua ja tää on kyllä, tää on ikävä myöntää, mutta kyllä tää niinku, tää on 8 pisteen hernekeittoa ainakin. Se on ihan niin paljon, ehkä jopa 8,5. On. Mä annan tälle hernekeitolle 8,5 pistettä. Tää on hyvän makusta. Siis tosi hyvän makusta, kun laittaa vähän sinappia. Kerta kaikkiaan on hyvä ja laitetaanpas nyt tänne kaikki tämä hernekeittiö tässä vaiheessa. Pitää sitä säästelemään. Moite tulee siitä, että tää on vähän pienenlainen tää hernekeittopurkki, että ei minun mielestä tässä kyllä kahta annosta tätä hernekeittoa tullut. Pikemminkin yksi annos. Pistetään sinne vähän sinappia. Noin. Ja tämähän kanssa niin tiivistyy vähän tämä hernekeitto, kun laittaa sinappia, niin tästä tulee tämmöinen enempi soppamainen. Mutta kuten näette, niin lihaa on. Tämä on kyllä positiivinen yllätys. Ja tässä sotketaan vähän, yhtään noin pois ja sitten siirrytään tähän tuunausvaiheeseen ja milläpäs ruotsalainen hernekeitto tuunattaisi kun ruotsalaisella Leksand knäkkebrödillä. Tämä on ruotsalaista näkkileipää. Tämäkin on niitä Haaparannan tuliaisia, mutta tätähän saa kyllä Suomestakin tätä. Ainakin paikallisessa Prismassa on ja se on tämän näköinen tämmönen ohut näkkileipä. Maistetaanpa sitä nyt ihan syltää. Hyvää. Ja sitten käytetään ensin lusikkana tätä. Noin. Ja joku sanoi, että tänne näkkileipä voisi silputa tänne hernekeiton joukkoon. Niin kokeillaanpa nyt silputa tuo yksi pala sinne. Näin. Ja mulla on semmoinen oletusarvo, että se vähän vettyy siellä tai herne keittyy siellä. Se ei maisteta, mutta maistetaan vielä sillä, että se ei vety ihan kokonaan, että se pysyy vähän. Sitä rapeutta tulee sieltä ja nyt maistetaan sitten, että sopiiko näkkileipä hernekeitto. Ja jos sopii, niin miten hyvin. Tästä tuli heti paljon ruokaisempa ja ruokaisempi oikein muoto. Ja näkkileipä sopii hyvin. Tämä maku ja muu on niin kuin hyvä. Mutta se, että sen sekoittaa tuonne hernekeittoon tälleen näin, niin ainakin tämä näkkileipä niin kuin pehmenee tosi nopeasti tässä. On hyvä. Sopii semmoiselle huonohampaiselle. On hyvä hernekeitto. Jos käytte Ruotsissa ja näette näitä hernekeittopurkkeja, niin ostakaa pois. On. Mutta itse suosin hernekeiton kanssa, jos syön näkkileipää, niin syön sen näkkileivän niin kuin näkkileipällä ja hernekeitto siinä samalla sitten. Samalla siinä niin kuin suuhun sitä ja vuorotellen ja tehdäänpä vielä semmoinen homma, että mä hain tähän näkkileivälle vähän voita. Noin, nyt on näkkileivällä vähän voita, niin katsotaan, että paraneeko makusuoritus tästä. Nyt löytyy semmoinen hyvä yhdistelmä, että näkkileipää, voita ja hernekeittoa ja sinappia. Kyllä täällä ihminen pärjää ja 8,5 pistettä mä tälle annan, mutta tälleen tuunattuna, niin tää on täyden kympin suoritus. Kivikylän hernekeitto oli
ehkä vielä pikkainen parempaa kuin tämä, mutta aika tasavertainen tämä on, että kyllä ruotsalaiset osaa tämän homman. Osaa ne kaikkea muutakin, mutta hernekeitto on näköjään osaat keittää. Mulla on tuolla muutama ruotsalainen hernekeitto vielä odottamassa testiä, että ei nyt ihan heti testata, mutta kyllä tässä talven aikana tulee ainakin 2 tai 3 ruotsalaista hernekeittoa vielä. Niin katsotaan, että onko ne yhtä hyviä. Mutta tilaappa kanava, jos et ole vielä tilannut. Jaa kaikille hernekeiton ystäville tätä kanavaa. Ja muista tulla ensi torstaina viimeistään katsomaan uutta hernekeittoa. Ei muuta kuin heippa!